Hello kaikki ihmiset! Miksi mä aloittaisin mun videon näin? Joo, jos ihmettelet, että mitä mun niinku tää videolaatu on yhtäkkiä pompannut paljon parempaan, niin mä latasin tää Scandalsin sovelluksen, missä se niinku rekordaas mun screenia. Nee. Ja muutenkin. Mä en oo varma, onko se teistä teidän mielestä erikoinen asia, no, mutta mun mielestä se on aika erikoinen asia, koska mä en oo koskaan en käyttänyt tätä. Ja niin. Mä oppisin samalla sekunnilla, kun mä näin tänne ruudun. Tai jotain sinne päin. Mä en oo ikuisuuteen pelannut Color Switchia. Se on lähes ainut peli, mitä mun kännyllä on tällä hetkellä. I don't know why. Muuten kommentoikaa ihmeessä, että tykkäsittekö te? Tykkäsittekö te mun pikku animaatioista? Ehkä jos mä pystyn niinku laittaa tähän musiikkia, niin niinku samalla, niin tulee vielä jossain vaiheessa niinku animaatio meme juttuja. Esim. Tiedättekö te? Forget meme, karma meme. Kaikkea tuollaista. Mä en keksinyt mitään. I do love you, meme. Niin, ensimmäisenä on ehkä time-lapse, meme. Time-lapse. Se kuulostaa tyhmältä, kun mä sanon sen time-lapse. Mut se on ensimmäinen ja koska mä oon niin surkea animoimaan, niin mä animoin sen huono. Ja älkää ihmetelkö, se on animoitu Flipaklipille. Ja justiin se näin. Perfect fit. Mitä se sanois? Kyllä ylimään kaunis video, pieni pätkä video. Ja siis siinä on mun hahmoja, mitä mä en niinku, te ette oikeesti usko, kuin paljon niinku animaatiohahmoja mä oon keksinyt. Mun lempparit on Chads. Itseasiassa te ootte nähnyt Chadsin. Oliks se kabbuvuotribute? Virkillinen mainokset. Oliks se kabbuvuotribute? Niin se ruskee, ei se oo mitään ruskee, niin sen, se on Chats. Ja se toinen on Rudolf. Joo, ja mä oon tehnyt pari Lolbit-animaatiota. Jos ette tiedä, niin Lolbit on yksi hahmo Five Nights at Freddy's Worldista. Omistanko pelin? Kyllä. Ja mistä mä sain päähänpiston, just tän hahmon. Niin, se on syppy. Ja se on hauska. Se on syppis. No ei ehkä ihan sitä, mut nyt kuitenkin. Laittakaa kommenteista, tykkäsiks niistä. Muut mä aion lopettaa tän videon nyt. Moikka!